Tehdään seuraavaksi peruskuviosta underarm turn, jossa seuraaja ohittaa viejän oikealta puolelta käden ali. Meillä on täällä seuraajan oikea ja viejän vasen käsi. Lähtee nyt. Askel, askel, triple step, triple step. Askel, askel, triple step, triple step. Seuraajat me liikutaan linjalla suoraan ja otetaan eturisti askel. Eli askel, askel, eturisti, triple step ja askel, askel, triple step, triple step. Viejänä on tärkeää ottaa ensimmäinen askel selkeästi taaksepäin suoraan, jotta saadaan sille seuraajan keholle hyvä vauhti ja linja, mitä hän seuraa. Askel, askel, triple step, triple step, askel, askel, triple step, triple step. Näytetään vielä tähän suuntaan. Lähtee nyt. Askel, askel, triple step, triple step. Askel, askel, triple step, triple step. Näytetään vielä tähän suuntaan. Lähtee nyt. Askel, askel, triple step, triple step. Askel, askel, triple step, triple step. Eskosongia pääset reenailemaan meikäläisen kursseilla. Tsekkaapa lisää ekarols.com.